Moi, mä oon Karoliina. Mun sydämen asia tällä hetkellä on tää tanssi. Mä oon niin kiitollinen siitä, että mulla on nyt elämässä tällainen upea asia, mikä on tie mun kehoon, mun itteeni, missä mä voin kokea elämän koko kirjon ja jotenkin tuntee itteni kokonaisemmaksi ja täysin ihmiseksi. Tanssin avulla mä ilmaisen sisäistä iloa ja nautintoa. Rytmiä on minulle yhteyden luomista itseeni ja toisiin. Mä tunnen, kuka mä oon sen takia, että mä oon tanssissa oppinut ilmaiseen itteeni. Rytmiä on mulle läsnäoloa. I just love dancing. It's my freedom, it's my passion, it's where I find my spirit. Se on ihan ihmeellistä, mitä tuolla tanssilattialla tapahtuu, että miten se tanssi on joka kerta ihan erilainen. Vaikka olisi täysin samat musiikit, niin kuitenkaan siihen niin kuin samaan virtaan, siihen samaan jokeen ei voi astua kahdesti. Sitä samaa aaltoa ei voi surfata kahdesti, koska me ollaan joka hetki erilaisia, niin se tanssi on aina erilaista ja se tuo aina jotain uutta. Ja se, mitä mä rakastan 5. rytmissä on, että tätä voi tehdä ihan kuka tahansa. Tää kuorii susta sen tanssijan esiin. Sen tanssijan, mikä on meissä jokaisessa. Gabriel Roth, joka tämän menetelmän kehitti aikoinaan, hän sanoi aina sitä, että jokainen, jolla on keho, on myös tanssija. Tosi kivaa, kun oot löytänyt tiesi tämän tanssin pariin. Mä toivon, että tää tuo sulle iloa ja inspiraatioa tulla mukaan.